Tietoalan toimihenkilöt on Akavan valtakunnallinen yhdistys. Eli me ollaan samassa rivissä Helsingin insinöörien ja eri alueellisten insinööriyhdistysten kanssa. Siellä ihmiset on eri aloilla töissä, tekee erilaisia hommia ja se yhdistävä tekijä on siellä se koulutus ja insinööritausta. Meillä koulutus ja tausta on ihan eri. Meillä yhdistävä tekijä on se duuni. Tietoalan toimihenkilöt tekee edunvalvontaa. Yhdessä UIL:n liiton toimiston kanssa niin me neuvotellaan meidän ja YTN:n kanssa me neuvotellaan meidän työehtosopimus valtakunnallisesti. Meillä on luottamusmieskoulutusta, meillä on aktiivien koulutusta ja me pyritään niin tämän sopimusalan etuja. Tällä hetkellä ikävä kyllä niin enemmän tuntuu välillä, että puolustamaan kuin ajamaan niin kuin uusia etuja alalle. Kyllä toiminnan ydin on edunvalvonta. Eli se, että me voidaan ja pystytään ja halutaan ajaa meidän jäsenten etuja asioita. Ja että tämä ala niin kuin kehittyisi siinä, missä muutkin alat, eikä lähde sillä lailla viidakoitumaan ja luisumaan käsistä, että menetetään työehtosopimuksia, menetetään etuja, mitä ihmiset pitää itsestäänselvänä Suomessa tällä hetkellä. Kaikki, jotka on meidän alalla töissä, eli jotka on tietotekniikan palvelualalla töissä ja sen niin kuin määrittelee, se määritelmä tulee työnantajapuolelta. Eli siis tarkoittaa se, että mihin liittoon työnantaja järjestäytyy tai mihin PRH luokittelee. Enemmänkin se, että olisi toiminnassa mukana sellaisia ihmisiä, jotka on aktiiveita. Eli aktiivien osuus olisi niin kuin hyvä ja aktiiveita olisi eri-ikäisiä ja eri taustaisia. Ja sitten jäsenistö, jos mennään jäsenistön puolelle, niin tietysti toivoisi, että jäsenet olisi, tämän alan ihmiset olisi järjestäytynyt siihen, mihin heidän kannattaisi kuulua. Se on aika vaikea. Sitä on mietitty vuosikausia, vuosikymmeniä, että mikä on. Tämähän ei ole mikään niin kuin tietoalan toimihenkilöiden ongelma, vaan tämä on koko ammattiyhdistysliikkeen ongelma, että miten saada nuoret innostumaan mukaan, miten saada nuoret aktivoitua. Eli me ollaan kaikki vapaaehtoisia. Hallitus ja tietoalan toimihenkilöiden toiminta perustuu puhtaasti vapaaehtoisuuteen. Se on siinä mielessä kaikkein tärkein, että meillä on yleissitova työehtosopimus tällä hetkellä alalla, joka ei ole kaikilla aloilla mikään itsestäänselvyys. Jollei ole sopimusta alalla, niin sulle ei ole automaattisesti, ei tule esimerkiksi palkankorotuksia vuosittain, jos niitä sovitaan. Ihmiset kuvittelee, että se on automaatti, mutta ei se ole automaatti. Minimipalkka Suomessa ei ole automaatti. Se on meillä alalla sovittu minimipalkat alalle TESissä, eli työehtosopimuksessa. Tätähän varten 2 vuotta sitten me siirryttiin UIL:ään ja tällä hetkellä meidän sopimus on tietotekniikan palvelualalla tietoalan toimihenkilöiden ja YTN:n yhteinen. Eli työntekijäpuolella siellä on YTN ja tietoalan toimihenkilöt yhdessä allekirjoittajina. Eli se meidän edustavuus TES-pöydässä kasvoi huomattavasti siitä. Niin, yleissitovaa tarkoittaa käytännössä sitä, että on työnantaja järjestäytynyt tai järjestäytymätön työnantajaliittoon. Niin meidän sopimusalan ihmisille noudatetaan sitä TESiä. Eli se niin kuin sitoo tämän alan yrityksiä, on ne järjestäytynyt työnantajaliittoon tai ei, että ne noudattaa työntekijöihinsä meidän alan sopimusta. Sillä lailla, että sä niin kuin voit sanoa sitä, että sä et ainakaan tee tämän alan neuvotteluita vaikeammaksi. Sä olet myötävaikuttamassa sitä sopimusta, mitä me ollaan neuvottelemassa ja tekemässä, kun sä olet jäsen. Että jos meidän oma järjestäytymisaste on kovin pieni, niin lopputulos on se, että työnantaja katsoo, että me ei edusteta tarpeeksi vahvasti meidän alaa, ja silloin niin kuin meidän vaikutusmahdollisuus työnantajaan nähden
heikkenee tai on huonompi. Se kandee.